Joo, se on appeetuu terapi ja J1 on The Beat, tuottaja kokonaan biitti mitä helvettiä. Rotille on omat myrkyt, meillä on kontas rynkyt, jos alat veille päädyt väärille teille. Jos auot veille päätä, on varmaa, et saa tyysiä villise pää. Jos vannot mitä sun äidis nimeen vannon, et sun nimi joutuu hauta kiveen. Joo, tei mun liikaisesta rahasta kliini sippaa liini, jos alat meiltun suua voral dippaa. Kuulin et sun Mä noin unrelkku varmaan kävin vaihtaa mun osun pois, helmillä meni hiekkaa pilluun ja syrpäs märisää. heittää sulle parin tontin laina. Joopana Miki J1ille. Joo, tää on Roman Tendi, joka puhumaa yhtä paljon kuin meidän Trele. Me brouskeli JRK, sä tiedät keinen kanssa leikit. Peukkua, jointeja, koksua käytetään. Ja kannabist poltetaan, mitä helvettiin. Joo. Lukeja pyörii ympäri fukea. Yeah. Pistetään setin. Pannalle, pistä pannalle. En mä tee, mut pistä panni. Noni, pistä panni. Noni. Jäkiin tullut hakkuttuu, mitä helvettiin. Ampu vähän seinillä. Täs biisi mä kerron teille miten kesä. Jos mä sanon sulle nyt, et tuut konecheckiin. Fuck Reezy bro, fuck Reezy. Haluatko tulla? Huono klinikat maahan! Ei. Kaikki se vaan sanoo, että talo se vaan voittaa. Mut oikein metodeel, kansi keisi sale koittaa. Me eti kasino, joka jakaa ilmas kiesi. Venä saatat mennä ansa ilman et sä tiesit. Lue läpi ehdot, muuten saatat mennä halpaa. Kasino sut skämmä, ei kuka huoli tollost pakaa. Jos siellä lukee Vagerist, niin lähde äkki hane. Se on niiden ansa, massi kato sale. Eti logi kassu, jos on hyvä ehto. 200 free spinni, taskuraha depol. Pysy free spinneis, depo bonus kämmi. Free betit napsuu, kuha etit bänni. Muuta pari kypää, upo uuteen autoon. Lainapankki tunnuksi, en tee mitään laitot. Jengi näkee vaatteet ja kysy onks feikki. Sano äijät uuden fitin sponsaska sun keissi. Ei letä ku Didi, mut meillä on oma saari. Tää ei oo biisi vaan tutoriaali. Ryöstä Pasi kasino, ei tarvi enää träppää. Kysy vaik pelotaivalta, se voi sitä väkkää. Jos pitää vielä kiertää, on yksi aito peli. Se on Jumanten luoma, silloin aina lumikeli. Se on villi ja pohjoinen pelien kuningas.